Ja näillä sanoilla alkaa saksalaisen seikkailun kolmas osa. Tervetuloa mukaan, rakkaat ystävät ja kaikki muutkin tossa vaiset. Ja kirjojen lukijat. No niin. Resume game. Tee on jälleen keitetty ja on aika istahtaa hetkeksi tutkiskelemaan maailmankaikkeuden historiaa hyvin yksisilmäisen linssin läpi, mutta sitäkin viehättävämmän. Tämä Hansa-distrikti on mulle edelleen vähän mysteeri, että mistä sen saa ja koska, mutta... Kyllä. Jaha, mihinkäs me ollaan jäät? Täällä ollaan tutkimusmatkalla mitä ilmeisimmin. Joo, produktio pitäisi valita. Mikäs täällä on nyt tilanne? Toi harbori on edelleen rakentamatta. Ai niin, me jäätiin siihen, että toi oli, saatiin tää tosiaan tää Hanging Gardensi tänne tehtyä. Joo. Ancient Walls olisi kyllä ihan näpsäkkä. Pyramiditkin tulisi nopeasti. Mutta me halutaan nyt toi harbori. Ja sitten tota... Mihin jos toi harbori saa? Vitsi, tässä jotenkin vähän huonosti näkee aina tän, että... Miten ne tota... Mistä ne saa niinku bonuksia noin? Harbor. Adjacent district tiles. Each adjacent coastal resource. Okei. Okay. Just. Tänne tulee districtia kyllä koko rahan edestä, ja tossa olisi toi coastal resource, että eiköhän se oo toi. Täällä toisaalta olisi jo. Onkohan täällä, lasketaankohan tää districtiksi? Pistetään tonne noin, ei ruveta nyt miettiin sitä liikaa. Harbor. Sinne tulee. Jebulis. Mitäs toi mietti? Lähetään tonne delegaatio. No we got a feb. Mitä ihmettä? Saladin, mä luulen, että me ollaan kavereita. Unfriendly. Unknown reasons. Joo. Tänne tarvittiin vähän lisää tota... rakennusvoimaa, joo, näinhän se olikin. Pitäisikö mun ostaa toi saman tien? Paljon tosta tulee yieldia? Sitten ei tule vielä, se tulee yksi. Tolla tulee plus ykkönen, mutta jos mä ostasin tieni tonne. Paljon noinen maksaa noin tailit? 90 ja toi varmaan 100. Mut se varmaan kyllä kannattaa, koska tota mä saan tosta noin rahat kyllä takaisin sitten. Oho, hups. Saan kyllä rahat takaisin tosta silleen hyvällä tavalla. Plus, että mähän voin ruveta käymään kauppaa sillä kuparilla, mitä mä sieltä saan. Sitten kun mä tapaan jonkun muun kuin ton Saladini, joka ei halua olla mun kaverini, mutta... Hetkinen, tuollahan on joku manner, koska tossa on tommonen kala. Eipä ollutkaan. Olisin ihan voinut luulla, että... City wallit tuli, joo. Engineeri on considerably. Oh no, tuolla on hei tommonen. Kähinää.
Noi rakentaa ton. Joo. Apprenticeship, kyllä. Produktio. No niin, tästähän on kasvanut varsin messevä kaupunki. Me haluttais noin hevoset tuolta kyllä kanssa sitten. Ja tossahan olisi hyvä tota distrikti toi kampus, kun siitä tulisi bonuksia tosta noin vuorista ja junglista ja Placing District here. Joo, toi pitäisi vaan ostaa siinä tapauksessa, mutta mitäs muita vaihtoehtoja? Täällä on Watermillia. Produktio on 10 kuitenkin, se on aika hyvä. Tarvitaanko me jotain trader? Me voidaan tehdä näitä trade routeja näillä. No niin, no niin. Nythän tää homma muuttuu. Eikö hetkinen, mehän ostetaan sellainen. Ei tässä nyt ruveta pitää venailemaan niitä enää. Kun mistä mä nyt pääsen sitä vaihtoa? 255. No just ei riitä rahaa. Okei, tehdään se sitten. Joo, voi vitsi, kun mä en oo tajunnut, että No niin, just joo. Okei, kohta, just joo, okei, no nyt mä ymmärrän, joo. Selvä homma, joo. No tohan olisi pitänyt tajuta jo tossa 50 turnia sitten, mutta en tajunnut, en sille mitään voi. Hyvä quote. Choose research. Mitä me valkaillaan täältä? Onko meillä jotain vanhuuksia? Ai tässä näkee, että Saladini menee tuolla. Ironworking. Ai se Iron Mine. Watermill Construction. Mitäs täällä? Terrakotta-armeija. Siekä Toweria. Speciality District. Joo, tota me venttaillaan. Engineering otetaan tosta. YKK. Toi Iron Minekin voitais tosta kyllä ottaa. Paljonkohan se maksaa, jos mä ostan sen vielä. Se oli 90 ja 130, joo. Sen den voi. Joo, mä tykkään noista tiedetyypeistä. Mä haluan olla niiden kaveri. Joko sitä rakensi sen? Joo. Iron. Kyllä me tosta tota ostetaan toi. Eiku 7 vuoroa. Kyllä me maltetaan. Messää tohon seisoskeleen siksi aikaa. Joo. Hyvää päivää. Tuleeko meistä parhaat kaverit, kun me ei tykätä Saladinista niinkään? Oho. Tulkaa kylään. Joo. Morjesta, ruvetaan heti käymään vähän kauppaa, kun toi ei tykkää musta. Otatteko te delegaatio vastaan? Joo. Alright, entäs te, ottaisko näinkin delegaatio? Ei, se on huono juttu. Mä en tykkää siitä, että ette halua mun delegaatio. Se voi tarkoittaa vaan yhtä asiaa, ja se asia on se, että te ette tykkää meistä. Barbaarin villake tuolla, joo. Germany. Jaha. Niin, mehän ollaan Germany. Onks toi bugi vai onks toi tahallinen? Pistäis toi sleepiin tohon.
vaikka jos me vallataan toi Jerusalemi tosta, se on hyvä. Se on, me halutaan toi kuollumeri, se kuuluu meille. Claim a great person, indeed. Great profetti, joo, kyllä me halutaan se. Mitäs tää tekee? Founds a religion and establishes this city as a holy city. Joo, kelpaa meille. Ja täältä näkee nää niinku etenemiset. Me taistellaan tosta. Scientististä noiden kanssa. 1. Noi tekee 0 pointsia per tuun. Mitä ne voi noin paljon, jos ne tekee 0 vuorossa? Kyllä. Ähen. Viisataa ennen Kristusta. Ihan hyvä ajankohta. Tonneko se piti? What? Mikä tää ei ole? Tää ei ole nyt ilmeisesti se meidän pyhis. Menehän sinne. Tutkitaan vähän lähempää sitä. No on kyllä semmonen parta Jeesus, että morjens. Ono Yasumaro. Aikamoinen profeetta. Perustetaan tohon. No, choose religion. Kyllä. My religion. Tästä tulee nyt se meriuskonto. Custom religion. Joo. Meri. Kulkun. Kutsu. Merikulku on tietysti yhdyssana. Kulkun kutsu. Confirm. Plus yksi, joo. God of the sea. Mitäs täällä sitten on vaihtajat? Ei kauhean paljon, se on ihan hyvä. Ei mä niin paljon aikaa valita. Housing, joo. Amenities, yeah, with speciality district. Campus on Theater Square District Building with Fate. Relics have triple yield of both Fate and Tourism. Plus 1%. Mä luulen, että me halutaan... Mistäs noita nyt sitten tulee noita? Noi amenities. Speciali. Mä tuun rakentamaan districtejä, joo, mutta shrineja ja temppeleitä. Tuunko mä rakentamaan niitä? En välttämättä niinkään. Eli otetaan toi amenities-bonus. Ja sitten, mitäs täällä tulee? Aha, toi on aika kiva. Mä tykkään tosta. Monastic Isolation on siisti. Missionaries and Apostoles, se on hyvä. It's campus and commercial hub. Provides plus 1 science ja tai 1 kultaa. Elikkä siis kampukset ja noi commercial hubit on parempia. Toi on kyllä hyvä. Papal primacy. Type bonus from city states. Ei, ne me vallotetaan kuitenkin kaikki. Joo, hei kyllä mä tykkäsin tosta, että raha ja sciencea. Vai pitäisikö ottaa toi holy order? Eli tää on tämmönen sisäänpäin kääntynyt tää merikuklun kutsu. Teologia, joo. Ahen. Ja täältä saa lisää noita followers 7. Joo, no siellä se nyt on sitten perustettuna se uskonto.
Pystytäänköhän me yhtään kähiseen noita vastaan vai tuleekohan tuolta nekkuu heti? Vähän lähellä toi englanti noita barbaareja. Saada hyvä tulitukea tuolta kyllä. Oho, täällähän on hirveä möhötys päällä. Decisive victory. No otetaan tosta herkut päältä pois. Kiitos kun pehmeen sitten niitä meille. Produktio pitäisi valita nyt sitten. Pyramidit kestää kauan. Sieltä tulee jo se traderi. Mikäs tää on? Quadric Dreamer. Tehdään tommonen vesijunitti. 10 vuorossa on kyllä pitkä. No nää on kaikki tosi pitkiä. Että Ancient Walls'ia vaan. Tätäkö me sillä kulttuurilla ansaitaan? Nyt mä ymmärrän. Joo, Great Writer Points per Turn. Joo, niistä toi Scientisti homma, toihan oli meille. Noni, Cornfield oli siis. Ota no. Settlereitä me ei haluta tehdä enää. Feittejä ja Goldia Kapitalissa, ei oo hyvä. Plus 2 from all traders, ei oo hyvä. Ancient ja Classical Wonders. Tykitettäisikö me noita Wandereita he tosta kasaan? Vai taileja? Ei, mä haluan noita Wandereita tykittää muutaman tosta nyt seuraavaksi. Heti kun toi Harbori on tuolta valmis, niin sitten lähtee. Ai niin tonnehan muuten piti ostaa toi taili. Joo, rahaa on niin paljon, ettei oo mitään väliä. Toi rakentaa nyt ton mainin tonne. No niin, Ironworking, just näin. Ja tuotahan seuraavaksi otetaankin se sitten. Tää lähtee kotiot täältä nyt. Hei, tää vois itseasiassa vähän tutkia. Eipä lähekään tutkimaan, kun mennään. Odotellaan tässä nyt kymmenisen vuoroa vielä. Saadaan muurit valmiiksi, niin sitten vasta lähdetään. Täällä tulee noin muurit sitten, niin sitten mennään. Jaha, Arabia perusti islami. Selvä. Joo. Mitäs täältä nyt sitten saadaan? Trade route ja select trade route. Mitenköhän tää nyt niinku toimii? Jerusalemiin 3 kultaa, 2 feittiä, 3 ruokaa ja Aheniin. Ahen. Mitenköhän, onks tää nyt niinku kertakäyttönä vai? Katsotaas, trader. May make and maintain a single trade route. Automatically creates a road as it travels. As soon as there were villages, there were traders. Jaha. Mihin mä haluan sen tien tuolta? Käytännössä mä haluan sen tonne Jerusalemiin, kun mä haluan vallottaa sen, eiks niin? Niin sitten se mahdollistaa meidän vapautusoperaation. Joo. No benefits sopii meille. Okei, eli se tie on tie. Pääsee helposti siitä läpi. Olkaa te siellä vielä. Fortify until healed.
Hyvä. Produktio, produktio. Tänne tuli tää kampus, eiks tullutkin? Joo. Heavy chariotteja se ehdottaa, mutta ei me nyt ruveta niitä rakentelemaan. Toi ostetaan ja tohon rakennetaan, yes. Tää on nyt jotenkin. No, oot sä nyt ihan varma, että sä mun kanssa haluu tuleta rähiseen. Onks tää nyt niinku, että se on sodassa mun kanssa? Ei varmaan, tää vaan uho jotain. Ai niin, heti kun pääsi medieval eralle, niin alko kähisee. Joo, se on kyllä ihan mainittava tää tota, ainakin tää niinku tää porukka tässä näin, mutta eiköhän me ruveta puskeen täältä nyt jotain miakkamiehiä pihalle ja ällistytetä se. No nyt sitten vaan joku ihan himo sword meni tosta noin 3 vuorossa, otetaan tuleen, joo. Ja sivikkiä. Nyt jotain ihan himo militarisysteemiä vaan, militaritreiningiä. Defensive tactics. City defensia. %30, joo. Nyt on pakko ruveta vähän varautumaan, kun meille pikkasen niinku uhkailtiin tuossa mun mielestä, että meidän kulkun kutsu on nyt jotenkin tuota blasfemous. Sehän on varsin rauhanomainen uskonto, johon vaan käännetään kaikki, jotka halusta ei sitä. Mä tunnen semmoista pientä jännitettä täällä nyt täällä rajalla. Mikäs ruutu tässä muuten on? Onks toi jungle? Oh. Annahan nyt tietoja sitten. Noni. Defense modifier 3. Paljon tommosessa metsässä on 3, eli ei oo väliä, mennään tohon. Kato, moro. Okei. Peace. Okei, mä tykkään ton tyylistä. Kyllä me ollaan kovasti kovasti kiinnostuneita teistä. Te olette sen verran kaukana, niin meistä tulee hyvät ystävät. Sä sait sen valmiiksi. Mä halusin saada tänne sen encampmentin, joo. Mutta mä haluan kyllä noin. Joo. Tossa olisi tommonen kolossus, mutta toi pyramiidihommeli. Tohon noin pyramiidit, joo. Mä pitäis selvästi varautua vähän paremmin tohon tulevaan sotaan, mutta saankohan mä ostettua jotain unitteja? Bristolle. Barbariaaneja. Jaa, syököhän ne muuten elävältä? Mä en ookaan tommoista pohtinut edes. Nehän saattaa tulla tosta äkäisesti päälle. Nonni. Nyt on hyvät nää boostitkin kaikissa. Siege Toweri, joo. Mikäs toi on? Petra.
Täälläkö se Saladini jo menee? Joo, joo. Tuo on toi Hansa, mutta otetaan toi Siegetauerit. Moi, ei Siegetaueri on hyvä. Näkiks täältä jostain näitä jotain vertauksia, että missä me niin kun mennään? Science ja Germany. Niin, niin, joo, joo. Onks tää järjestyksessä nyt tässä Kore, Germany? Ai, Arabia on noin paljon meitä jäljessä. Sinnehän länkyttää nyt aivan niinku... Aivan tota noinas. Mennäs pakoon tonne vähän se. Tuo meni ihan hyvä paikka, on se, onneksi näillä tota... Pillake Road, joo, ei me sitä haluta tehdä, me halutaan hyökätä sitä pitkin tonne, mutta me halutaan, että se... Mikäs tää? Delete unit, automate export, pillake road, upgrade to swordsman. Noni, sehän on hyvä. Otetaan se. Mä tykkäsin tosta. Toihan oli kätevä juttu. Missäs meidän se yksi unitti oli? Tuolla noin. Upgradeataan toikin. Mitäs tää maksaa upgradea swordsmanit? Tää on varmaan jotain eri tota... Automate danger. Kato, tuolla on tommonen. Ai se on tommonen. No niin, joo. Estetään niitä hei tuhoamasta tota meidän dreadrootia. Noin, sieltä Swordsmani kehi. Mikäs tää on? Missionary. Ai ai, ne levittää niille jotain uskontoa. Mikäs uskonto teillä on? Protestantti. Kyllä me uskotaan täällä hei meriolentoihin, jota ei ole oikeesti olemassa. Älkää tulko tänne yhtään miettimään jotain uskontohommia, kun... Decisive Victor, sehän sopii meille. Ime keihästä. Hajaa, hajaa. Siitä lyö vielä kerran. Ei, noni, ei kuollut. Kuoliko? Eikö sillä joku yksi hitpointti jäljellä? Jäi. No nyt on Swordsman ja melee strength 3-5. Tuutteko kokeilee? Mikäs se, jos mä menen tonne Saladinin ruutuun? Moderate. Make demand. Declare friendship. No sitä ei denounce. Formal declaration of war. Without or with casus belli. Can follow after 5 additional turns have passed. Me tehdään vähän demandeja. Tear offer. Call per turn. 10 demand. Ei lähtenyt. Joo. Ei se mitään. Kohta tulee... Meillä on denouncea. Pitäisköhän nyt jo... Tämä on ihan hyvä. Kyllä, mä olen samaa mieltä. Saladin on ainoa tikku meidän ihanassa tota, valtakunnassamme. Autokraasia. Joo. Lähtisiköhän meillä jotain diilejä tämän kanssa? Make deal. Luxury researchers. Joint war ja lähtisiköhän tota... Mitä se haluaa tosta? Aivan liikaa. Oh no, never mind. Joo. Mutta siis onks noin nyt niin, että meillä on kaksi noita koppereita. Eikö se sitä nyt sitten halua? Ei, strategic resource. Kopperi ei sille kelpaa. Joo, ei se mitään. Mutta mehän voitais sitä Open Bordersia kuitenkin harkita, kokeillaan siitä. Ei voi hyväksy. Miksei? Eiks tää nyt oo hyvä? No ei, älä hyväksy sitten.
Täällähän on iso mesta. Nyt olisi trade route kapasiteettia niin kuin kasvatettu, eli voitaisiin tehdä toinen trade route. Näillä on täällä kyllä mestat, joo. No niin, mikäs täällä on? Triggers the Eureka moment for three random technologies from the classical or medieval era. Milläs eralla me nyt sitten ollaan? Me ollaan varmaan sillä medieval era. Onks meillä kaikissa jo? Meillä on melkein kaikissa jo. Hetkinen. Käräs vilkaisee. Mistä tässä medieval era, classical era, military tacticsiin, educationiin ja military, eikö tämähän on kyllä ihan hyvä, machinery ja military tactics. Joo. Joo, kyllä se on ihan ok, otetaan se. Kyllä, mikä tää education, joo. Oliko se nyt siinä? Ei kai. Se pitää mennä jonnekin, eikö pidäkin se tonne, jos se on... Oi, mutta hienon näköinen, kun ne rakentaa tuota. Itse valtse. Tosi siisti. No niin, näytähän kyntäs. Joo, stirrupsi. Military engineering ja military tactics. Kyllä vaan. Just jotain tällaista me tässä vaiheessa tarvittiinkin, hei. Mä alan olla niin kuin hiljalleen valmis dinaun saamaan ton nyt, että joo, viedään takas tonne sityyn toi vartioimaan, se on ihan hyvä. Mennäs tänne seison tänne rajalle vähän katteleen. Aha. No ne. Aha. Aha, se on kiukkunen jätkä. No, hauska tavata. Kyllä. No niillä ei ole kahden kummoiset mestat tossa ainakaan. Niillä on vaikka vähän käinä. Onko täällä jotain Saladinin porukoita? On! Arabian settleri, onpas se velmu jätkä. Ja se tänne on näitä lähettänyt. Ei se mitään, kyllä tää Kairo meille kelpaa. Traderi lähtee sieltä. Joo, kyllä me voitais tässä nyt ruveta hiljalleen harkitsemaan tätä sodankäynnin jaloa taitoa. Ainakin noin hevoset pitäisi käydä napsauttaan pois tuolta päältä. Toi voisi fortifyjaa tonne. Ei me kyllä roadia pillakoida nyt vielä, mennään tuohon. Tuohon noin fortifyataan. Onks ne open bordersi ton kanssa? Nekö on kavereita nyt sitten keskenään, niinkö? Mistä mä näen? Relationships. Noiden kanssa se on friendly. Noi ei tykkää niistä, noi on friendlyjä. Okei. Okay. Joo, researchia vaan.
Mitäs täällä nyt sitten? Workshoppia olisi tarjolla. Knight. Crossbowmania. Military engineeringia. Joo. Tuolta puuttuu nyt joku matematiks, toihan otetaan tuolta pois alta. Tää on kyllä ihan hyvä kaupunki, mutta mutta tota otetaan tommonen, hei. Itse on amenitiisit on vähissä ja housing capacity on pikka vähissä sekin. Joo. Sehän ei meitä haittaa. Rakentakaas meille tuommo. Täällä on joku rähinä päällä. Juu, tervetuloa. Goodbye. Meillä on yhteisiä ystäviä ja yhteisiä vihollisia. Sieltä näkee paljon kaikkea, mutta ei katsella niitä nyt. Traderi on tulossa kovaa vauhtia. Joo, delegeittiä vaan tänne. Kyllä tää meille kelpaa. Me voitais lähetellä kanssa. Ne on kaikki vähän surullisia. Mistäs tää nyt on surullinen? Lähetetään sinne delegaatio. Lähetään tuonne toisellekin delegaatioon. Ei hyväksy. Mitäs näillä on? Näillä on jaa, se ei tykkää meistä, kun meillä on joku luksuri, jota sillä ei ole. Sets. Joo. Katsellaan. Pitäisiköhän meidän vaihtaa hei tota governmenttia nyt. Me voitais ruveta sitä vähän semmoista sotimishommaa. Capital Reach, Total Combat Unitia olleen. Melee Units Game Plus 4. Ja mikäs täällä on? Capital Resist. Joo. Oli karkia. 100% ansiointi ja naval units. Sitä me kyllä voitais ottaa, mutta melee ja ranged units. Unit reduces. Toi on ihan hyvä. Joo. Klassikal. No on vähän kyllä niinku siinä ja siinä, mutta ehkä me nyt otetaan noin. Sitten mitä tonne pistetään? Saadaan noita rakennusjuttuja kuitenkin. Toi Wander-homma pidetään nyt, kun ne rakentaa vielä sitä. Ja scientisti saatiin jo. Taas toi kirjoittaja tuolta. Ollaan semmosia niinku sotilas, tota, sotamiesrunoilijoita.
Eikö se ole niin ylevin kaikista? Tuossa toi teologia tuossa välissä. Milloin tämä nousee tänne? 3 envoicea, niin saadaan plus 2 ajanssia in every campus district. Joo. Kyllä. No, suzerains you. Geneva, me tykätään teistä. No niin, no niin. Aztekit. Täältä tulee kyllä näitä käännyttäjäjiä. Ne painelee ihan vaan tolleen tota. Painelee menemään vaan. Mikäs toi on? Need more amenities. Missäs toi on? Rebel against tässä. Oho, mitäs se tarkoittaa nyt sitten? Mistä me saadaan niitä amenitiesejä? Joo, kaikki on muuten vähän. Aha, no niin. No niin. Oliko se nyt niin muuten, että tuota, siinä oli jotain amenities-hommia aikaisemmin meillä? Näin on. Builderi. Builderi voi mennä tuota buildaileen. Mihinkä se buildailis? Oh, siinä nyt hetki. Joo. Dominationissa. Täällä me ollaan kyllä aika huonosti. Aika huonosti pärjäällään tossa. Pikemeni. Antikavalry. Naitti, heavy cavalry. No nyt otetaan kaikki nää tästä vaan niinku jonossa. Ei siinä muuta. Mistäs me lähetään? Melee strength 41, melee strength 48. Tosta lähetään. Hei builderi, nyt mä kekkasin. Sähän menet ottaa ton hevosen meille tosta noin ja Mandelburgki ostaa noin ruudut sinne niin. 6 vuoron päästä, joo, toi on hyvä. Mennään kuitenkin ton kautta, niin ei tarvi hermostua. No niin. Nyt tarvis sitten saada niinku hiljalleen tätä hommaa käyntiin. Encampmentti. Tonne noin. Yes. En voi, mikä se olisi hyvä mesta. Tuolta saadaan mitä? Production in every encampment district and producing units. Joo, tuolta tulee feittiä, sitä me ei tarvita. Commercial hubi. Oi, ei meillä ei ole yhtään. Me otetaan toi. Mikäs tässä on lähimmäinen näistä? Se valetta oli tossa lähellä, otetaan se. Noin. Niin toi trade routekin saatais kyllä nyt kasaan tuolta noin. Liverpool. Ahaa, näillä on näin paljon rajajännitteitä näiden kanssa. Just. Siellä on aikamoinen uskonnollinen kähinä päällä. God of the Forge, nämä on protestantteja, joo.
Siellä menee tiet tonne, sehän on hyvä tietää. Slippas siihen. Tässä on selvästi nyt niin kuin aika tota, aika tehdä jotain peliliikkeitä. Mitäs tää nyt antoi meille? Joo, toi Wanderi-homma on nyt ohi. Amenitiissä ja housingia. Kultaa, produktio. Produktio kaikissa kaupungeissa. Vai? Mä pelkään, että jos meillä on nyt jo jengi tyytymätöntä, että kaupungit kasvaa liian isoiksi, niin se on huono. Aha, taas tuli en voi. Toi. Lisää sitä rakennusvoimaa tonne sotilasrintamalle. Oho, Malukki, niillä on tommosia junitteja, joo joo. Se on kiukkonen meille. Se on kiukkonen meille, joo. Recorded history, hyvä. Joo, tänne saadaan kyllä tehdä tää encampmentti nytten sitten. Mutta hei, hetkinen, onks toi... Tuu turnipsia, pistetään se toi meille. Ja sitten se encampmentti tonne. Onpas synkkä viidakko tuolla. Mikäs toi Arabia Trader? Joo. Missionaari tulee siellä. Kato keskiaikaa. Yes sir. Joo, kyllä me nyt toi pitää ostaa tosta nyt pois. Ja sitten tota, menette tonne ja rakennatte sen resurssin tohon. Ja täältä otetaan tota. Toi. Yksi traderi pitäisi kyllä rakentaa ihan selkeästi. Oho. Tommonen noin. Mutta ei näillä kyllä, siis näillä on noita jotain ihme heppoja näillä on, mutta tota, ei noi kyllä niinku vakuuta silleen niinku muuten ihan hirveesti. Toivottavasti mennä tonne nyt vähän venttailee. Tämän Arabian sodan pitäisi olla aika lyhyt kähinä.
Civil service, hyvä. Toi onkin hyvä. Toi me halutaan, toi 100%. Campus District Adjutant bonus. Kyllä. Sivikki voi pitäisi valita sitten vielä toi. Joo. Toi pistetään nyt uneen tonne. Jaa. Sitten näyttääkin siltä, että tässä alkaa meidän aika tulla täyteen ja hyvät turnipsit saatiin aikaan. Tässä on selvästi nyt vähän tää Kairo. Kairo ollaan niinku valtaamassa se seuraavaksi tosta ja sitten toi Jerusalem otetaan sen jälkeen. Karttakolla on tuo muuten aika hyvät unitit ihan selkeästi. Miksi tuolla on tommonen huutomerkki? Aha, okei. Okay. Joo, mutta siis Jerusalem ja toi Kairo, kai mä en tykkää, meillä on huonot välit sen kanssa, se on semmonen huono juttu. Niin tota, semmoisia suunnitelmia tässä nyt on ja nyt on nää tulee kovaa vauhtia nää encampmentin täältä, niin päästään niitä sotilasäijiäkin rakentelemaan ihan tosissaan ja saadaan toi teknologiakin sopivalle tasolle, niin joo. All right. Hei, kiitos kaikille ja ensi kertaa. Se on moro.